askelta taakse. Hei, saksin potku eteen. Hei. Lähdetään nyt tietysti liikenteeseen tuosta uutuusalbumi Tähdestä, joka tuli ulos aiemmin tässä kuusta. Niin jos lähdetään ihan siitä, että mistä tällä kertaa lähditte noita ideoita ja inspistä hakemaan musiikkia teksteihin? Kaikki alkoi tuossa ihan tasan vuosi sitten, tammikuun alussa Antti oli jotenkin silleen inspiroituneessa tilassa, että häneltä alkoi tulla yhtäkkiä tämmöisiä musiikkidemoja, missä oli selkeä, että siellä oli kitarariffit ja rumpukompit koneella tehty ja näin, ja ne oli tosi mielenkiintoisia, semmoisia kummallisia biisejä, jotka heti alkoi kiinnostamaan. Mä sanoin, että joo, tee lisää niitä, ja sitten kun Antti oli tehnyt muutaman semmoisen, niin sitten me pidettiin palaveri, Antti tuli käymään täällä Helsingissä, ja sitten kuunneltiin niitä, ja sitten fiilisteltiin, että mistä nämä biisit voisi kertoa, ja ihan vaan semmoista vapaata assosiaatiota. Tämä nyt kuulostaa siltä, että tässä jotkut suoapinat vaeltaa, ja sitten tässä on vähän tämmöinen, ehkä tämä saattaisi olla tämmöinen, tämmöinen sätkivä diskoskorpion ja tämmöistä. Ja pikkuhiljaa se sitten alkoi, niin kuin, nämä lähti niin kuin muotoutumaan sillä tavalla, että sitten mietittiin, että meillä on nyt tämmöisiä biisejä, tämmöisiä aiheita, vielä tarvittaisiin yksi tämmöinen tosi nopea biisi, se olisi tuossa niin kuin lopussa, ja sitten jo sen välille semmoinen vähän rauhallisempi biisi, ja vähän silleen niin kuin mietittiin se kokonaisuus, että tähän tarvitaan semmoinen noin 9-10 kappaletta, ja suurin piirtein minkälaisia ne on, ja sillä tavalla se sitten muotoutui. Siinä pitkin vuotta sitten mä kirjoittelin sanoja niihin, ja käytiin aina yleensä etänä sähköpostilla, läheteltiin demoja toisillemme, ja viime vuoden lopussa sitten mentiin studioon ja aika nopeasti sitten kun oltiin saatu nauhoitettua, levy lähti painoon ja saatiin se just tulemaan silloin, kun alkoi keikat. Että tämä meni silleen, niin kuin, ajatus meni täysin silleen niin kuin, nappiin niin sanotusti. Mistä noin niin kuin yleisesti nämä vöyhin avaruusteemat kumpua? No, ei mulla oikein mitään semmoista niin kuin selkeää, en pysty sanomaan, että mistä ne just tulee. Se on vaan jotain semmoista alitajunnasta, jotain semmoisia juttuja varmasti, että vaan ajatus siitä, että kun kuulen musiikkia, kuulen Antin demoa, että mitä se on tehnyt, niin sitten siitä vaan tulee tietynlaisia jotain mielikuvia, että tämä nyt on jossain, tämä tapahtuu jossain avaruudessa tai tämä tapahtuu merellä ja siellä nyt on jotain semmoisia jotain juttuja. Sitten mä vaan niin kuin sanotan sitä, mitä mä niin kuin näen mielikuvituksessa. Teikö te jotain eri tavalla tällä kertaa tämän levyn kaatossa kirjoittamis- tai nauhoitusvaiheessa? Tässä oli se oli ehkä poikkeava, että tällä kertaa oli, tämä sävellystyö oli lähes kaikki oli Antin tekemiä sävellyksiä ja sille, että hän oli niinku sovittanutkin ne aika pitkälle, että siellä oli ne tietynlaiset, että siellä oli ne riffit ja sitten siellä oli niinku valmiit, että miten ne soitetaan kitaralla ja sitten miten ne soitetaan rummuilla ja niinku näin, että siellä oli sille, että aikaisemmilla levyillä mä oon usein tehnyt niinku vielä enemmän silleen niinku koonnut Antin lähettämistä pikkupalasista, tehnyt itse sinne rumpukompit vaikka taustalle ja tehnyt palasista ne kappaleet, mutta nyt ne oli enemmän kokonaisia kappaleita, mitä Antti lähetti. Tällä levyltä ei nyt ainakaan vielä ole varsinaisesti niin sinkkubiisiä nostettu, niin minkä biisin näistä 10 niin sanostaisit? No ensinnäkin se on, jotenkin mä oon kokenut aika vieraana tässä Vöh-maailmassa, että nostaa joku biisi singleksi. Et meidän musiikki on vähän sen tyyppistä. Minun mielestä ne on semmoisia albumikokonaisuusjuttuja. Ja ne on vähän semmoista, toi progemusa on vähän semmoista, että sieltä ei oikein, että mikä nyt on niinku semmoinen single-biisi. Että ehkä nyt, no tulee esimerkkinä vaikka Rush, niin ei se ole se, tavallaan se, minun mielestä heidän vahvuus ei ole semmoisessa yksittäisessä niinku hitti-single-biiseissä, vaan se on nimenomaan sitten ne, että ne on niin, niin kovia ne levykokonaisuudet, että ehkä se on enemmän se meidän ajatusmaailma. Mutta toki me nyt piti päättää tässä, kun oli tämä, nyt esimerkiksi kun julkaistiin levy, niin jakelija Playground sitten sanoi, että Spotifylle pitää ilmoittaa joku, mä en muista mikä se on, sillä on joku oma nimityskin, albumin tämmöinen
key track tai tämmöinen näin, että silloin kun albumi laitetaan Spotifyhin, niin sieltä, se niin kuin Spotify nostaa sieltä joku kappale, millä se niin kuin tavallaan tuodaan sinne esille ja näin, niin Suopinan jälkeläiset oli se kappale, mitä mä ajattelin, että ehkä se on semmoinen niin kuin sen tyyppinen kappale, ja se nyt on ihan selkeästi saanutkin eniten soittoa sitten, kun on katsonut vähän näitä lukemia, että mitä siellä tällä hetkellä vaikka Spotifyssa on. Mikä sulle sitten on tämä niin kuin tähden punainen lanka? Siinä on erilaisia hahmoja, ne on aika usein eläimiä, mutta on siellä myös muita hahmoja, ja näille päähenkilöille on niissä lauluissa aina yhtenäistä, että ne on siinä, jossa niillä on joku semmoinen ongelma tai pulma ratkaistavana ja sitten kamppailee sen kanssa. Joskus onnistuu, joskus ei onnistu, ja siitä oikeastaan muodostuu se jännite. Ja ehkä ne on silleen, että ne on omalla tavallaan, mä oon yrittänyt silleen rakentaa, että niissä on semmoinen, että joku tietty tosiaan ristiriitainen tilanne, että mikä niin kuin aiheuttaa sen, että siitä tulee mielenkiintoinen. Mutta ei tätä pysty oikein niin kuin silleen niin kuin aivan täysin, sitä ei pysty, ei tässä ole mitään niin kuin sääntöjä sinänsä, että esimerkiksi nyt vaikkapa, sanotaan vaikka se diskoskorpio, niin mun mielestä se oli vain kiinnostava idea. Mietin siinä, että no, tämä kappale, silloin se riffi on semmoinen tiettylään semmoinen, niin kuin, niin se kuulostaa niin kuin mun mielestä, että se näyttää skorpionilta, kun sitä soittaakin, niin se on semmoinen niin kuin sätkivä ja semmoinen hankala. No mitä se skorpioni, niin mitä se saisi kiinnostavaksi? No, mä ajattelin, että no, normaalisti kun se on sillä aavikolla, niin mitä jos se sitten siitä tuleekin semmoinen diskoskorpion, että se haluaakin lähteä, se kyllästyy siihen aavikon meininkiin, ja se lähteekin tuommoisiin niin kuin diskoluoliin tanssimaan, ja sitten siitä tehdään sitten vähän siihen semmoinen diskokomppi, se tuntui sopivan hyvin siihen sätkivään riffiin, ja jotenkin näin ne sitten muodostuu, ja sitten tavallaan sit sinne laitetaan sitten, täytetään niitä säkeistöjä sopivan mittaisilla sanoilla ja loppusoinnulla, riimeillä, ja tämmöistä se on tämä biisitekstin teko oikeastaan. Sattumoisin tänä vuonna tulee myös kuluneeksi 10 vuotta teidän esikoisalbumi Ikilykin julkaisusta, eli mä ajattelin, että jos voitaisiin vähän muistella noit menneitäkin levyjä, eli esikoisalbumi tuli 2013, niin mitä tulee ensimmäisenä mieleen tuon levyn tekoprosessista ja sit itse valmis tekeleistä? Joo, tekoprosessihan oli näin, että siinä kaikki lähti siitä Lokki-kappaleesta noin vuotta aikaisemmin, muistaakseni. Se tehtiin ensin valmiiksi, minä, Antti, ja sitten siinä oli koskettimet tuli, se oli ihan mun, jos joku karakeband-ohjelmisto koskettimet, mitkä oli rakentanut siihen. Ja sitten mä pyysin vaan sit siihen soittamaan, sit piti saada sessio rumpali, niin siinä Staminan Kake kävi soittamassa rummut sit siihen kappaleeseen. Ja sitten tosiaan se lähti siitä pikkuhiljaa, niin kun alkoi tulla innostusta, että tämmöistä pitäisi saada niin koko levyllinen tehtyä. Sitten alettiin säveltämään siinä. Antilta sain biisejä, sain riffejä ja itse sävelsin lisää ja muuta. Ja sitten oli semmoinen kokonainen demo näitä kappaleita olemassa. Ja sitten mietin, että tähän tunsin Antti Pitkärve, joka oli mulla ollut mun kanssa samassa cover-bändissä monta vuotta. Tiesin, että Antti on kova soittaja ja semmoinen sopiva vöyhytyyppi, että voisi kiinnostua tästä. Ja Antti halusi lähteä mukaan siihen, ja sitten Nykäsen Antsin tunsi, sitten muuten aikanaan oltiin YUP-aikoina törmätty jossain festareiden päkkäreillä, ja sitten vaan niin kuin mietin, että kuka voisi olla semmoinen niin kuin rumpali, kuka olisi niin kuin tavallaan semmoinen unelmien rumpali, kuka, että kenet mä niin kuin haluaisin, kenet on haaveillut, että kenen kanssa saisin tehdä joskus musiikkia. Niin sitten soitin Antsille ja kysyin, että olisiko sillä olla vapaata, että lähtisikö se soittamaan tähän, ja yllätykseksi niin sitten Anssi innostui siitä ja opetteli biisit, ja sitten pari viikon päästä mentiin studioon ja sillä tavalla sitten siinä se tehtiin. Ja se oikeastaan se bändi, meidän Vöyh-bändi muodostui siinä samassa, eli kun tämä levy oli tehty, niin
kaikki oli sitä mieltä, että jatketaan hommaa, että tämä on hauskaa ja sillä porukalla ollaan jatkettu siitä lähtien. Menikin sitten vaan 2 vuotta ja sitten tuli Zyrekki, eli kakkoslevy ulos. Niin mitä, millaisia muistoja tuosta kakkoslevystä? No kakkoslevy alkoi olla, se oli vähän sitten, oli selkeämmin niin kuin tiedossa. Se ykköslevy oli ehkä vähän silleen sillisalattia, tai ei joku ollut selkeää tietoa, että mitä tässä ollaan tekemässä. Kakkonen oli jo sitten silleen, että oli jo vähän silleen, että me ollaan, tehdään tämän ja tämän tyyppistä musiikkia vähän, että siinä oli vähän selvemmät sävelet. Ja ehkä myöskin sitten jotenkin se alkoi olla silleen vähän jotenkin organisoidumpaa se toiminta. Mutta ja siinä mä yritin vielä niin kuin tarkemmin kirjoittaa semmoisen niin kuin, että siinä on niin kuin tarina alusta loppuun siinä albumilla. Ja oikeastaan sen jälkeen sitten 3. levy olikin sitten jo taas semmoinen, että mä en halunnut, se tuntui, että se sitoo oli vähän liikaa, että jos kirjoitetaan niin kuin liian tiukkaan, että ne kappaleet on niin kuin semmoinen juonellinen levy, niin se on aika vaikeaa itse asiassa. Sitten ja silleen, että onko se kiinnostavaa, että sitten että joka kappaleessa mainitaan vaikka saari-sana, niin kuin 2. levyllä oli vähän semmoista, että siellä on semmoinen, että se on semmoinen juonellinen juttu. Mä ajattelin, että haluan kuitenkin tehdä, vaikka progemusasta puhutaan ja albumin kokonaisuudesta, että siinä kuitenkin kappaleet toimis myös erillisinä, että ne on vähän niin kuin erillisiä tarinoita. Ja siinä oikeastaan se oli se 3. levy juttu ehkä, että ne niin kuin yritettiin tehdä tarkoituksella vähän niin kuin silleen erottuvampia kappaleita erilaisia. 3. levyhän tuli 2017, eli KRTK, niin miten sun näkökulmasta toi musiikki oli niin kuin kehittynyt siinä 3. ekan levy aikana? Näitä aina itse aika vaikea arvioida. Mä en itse niin kuin nähnyt mitään kovin suurta niin kuin muutosta mihinkään suuntaan, tai eikä edelleenkään niin kuin koe silleen, että siinä olisi niin kuin mitään isoa muutosta. Ja nyt sitten kun ajattelee toi, jos 4. levyä sitten miettii, niin se taas tulee taas mieleen oikeastaan korona-aika, ja se tehtiin siinä aikana, ja se oli vähän sitten semmoinen, niin kuin, että sitä tehtiin vielä enemmän niin kuin erityksissä sitten jotenkin, ja se oli enemmän sitten Antti, siinä käytettiin, hyödynnettiin Antti näitä nuoruusajan tämmöisiä, joita hän on tehnyt 15-16-vuotiaana demoja, niin ne oli siinä mukana. Mutta sinänsä yhtye soundi nyt oli kyllä aika lailla niin kuin samanlainen. Et sitten nyt jotenkin omiin korviin, nyt kun vähän on saanut etäisyyttä tähän 5. levyyn, niin musta tuntuu, että tämä 5. levy nyt on selkeästi niin kuin nyt erityyppinen kuin nämä aikaisemmat, että varmaan musiikki tunnistaa Vöyhiksi edelleen, ja siellä on omia tunnusmerkkejä todellakin, mitkä viittaa Vöyhiin ja tekstimaailmat ja kaikki, että siellä on tunnusmerkkejä, mutta silti se on, tässä on selkeästi enemmän niin kuin särökitaraa, tässä on paljon raskaampia sävyjä, ja lisäksi tässä on nyt, mikä tätä 5. levyä värittää, niin tämä orkesteriasia sitten muutamassa kappaleessa, niin tämä on silleen vähän erilainen levy nyt. Sanoit, että tuossa 1. levy aikaan, niin silloin ei vielä oikein edes tiedetty, että mitä ollaan välttämättä tekemässä, että mihin suuntaan se on lähtemässä, niin miten tarkka kuva Vöyhistä tällä hetkellä on? No ei edelleenkään ole semmoista ihan aivan niin kuin jotenkin, tai sanotaan niin, että jotenkin se vaan tällä hetkellä se tuntuu, että nyt mennään vähän silleen perstuntumalla, että intuitiolla, että kun me tehdään musiikkia veljeni kanssa, niin vähän silleen, että no tämä nyt kuulostaa Vöyhiltä. Ei me oikein osaa sanoa, että mikä se on se tunnusmerkki aina. Että se saattaa olla joku, että siinä on joku hassu riffi tai tosi vaikea riffi tai jotenkin semmoinen yllättävä. Mutta se ei aina pidä paikkaansa. Että se on jotenkin vaan sitten intuitiolla mennä, että me tiedetään vaan sitten, että no tämä nyt on
pöyhiä ja tämmöistä voisi tehdä. Sitten taas jotain ideoita hylätään sitten sillä, että tuntuu, että tämä nyt ei kuulosta pöyhiltä tai näin. Mutta edelleen kyllä me yritetään sitä, että yleisesti että vöyhin tunnusmerkki on semmoinen että me tehdään sitä, näitä asioita niin kuin tosi mietitysti ja tarkasti, yritetään soittaa mahdollisimman hyvin ja sille, että niin kuin kaikki on jotenkin sille harmoniat niin kuin kuulostaa just oikeanlaisilta ja niin kuin näin. Ja että raportti on selkeä, että miksauksessa, kaikkien tämmöisiä miksauksia ja kaikkea panostetaan tosi paljon, että se on selkeä se ulosanti, mutta myös sitten se, että siinä on kuitenkin semmoinen omanlainen niin kuin pieni tämmöinen huumorin pilke sitten silmäkulmassa, mikä on se, että yritetään, mikä ilmeisesti tuntuu, että se me saadaan se, ollaan saatu välitettyä sitä, ainakin se, jos näitä kommentteja, mitä keikoilla nyt kun on oltu soittamassa, niin se, että kun useat ihmiset tulee keikan jälkeen sanomaan, että heitä on niin kuin koko keikan ajan niin kuin on hymyillyt silleen, että niin kuin noi poskilihakset on väsyneet, tai silleen, niin kuin, että hymyilyttää tai naurattaa, niin se on just sitten, se on se mun mielestä niin kuin hieno reaktio siihen, että toisaalta ihmiset siellä jaksaa kuunnella, jaksaa keskittyä, kuunnella niitä vaikeitakin kappaleita ja näin, Mutta se, että se ei ole liian pateettista, että siinä on se kuitenkin semmoinen tietty semmoinen rentous ja huumori mukana. Että meistä on hauskaa siis tehdä sitä ja soittaa, olla lavalla ja näin. Ja samalla se sit varmaan välittyy sit myös yleisöllekin. Sun näkökulmasta, niin millaisia live-biisejä nämä uuden levyn kappaleet on? Nämä on pikkusen liian vaikeita live-biisejä. Eli se, että näissä on aika haastavia kitarariffejä, siis siellä on tosi vaikeita juttuja, niin kuin ainakin minun mittapuulle, mutta sitten se, että siihen tulee vielä, kun siihen lisätään se laulu sitten päälle, sielläkin on niin kuin välillä vaikeita juttuja, niin se, että niiden yhdistäminen, niin se vaati tosi paljon treeniä tuossa ennen keikkaa tai keikkoja, ja siinä meinasi tulla oikeasti kiire, kun se levy saatiin painoon vasta tosiaan silleen, mitä se nyt oli, vähän ennen joulua, pari viikkoa ennen joulua, niin sitten siinä, toisaalta kun mun piti sitten käydä niinku töissäkin siinä ja näin, ja sitten niinku tosi paljon, ja sitten sit yrittää ottaa koko ajan niinku treenata kaikki mahdollinen aika sit sitä, niitä kitarariffejä ja laulua, ja sitten ne yhdistää niitä, ja sillä, että saadaan ne vielä niinku niin varmaksi sitten se, että sille, että ne saa soittua livenä, niin se on omalaisensa prosessi. Että kyllä se edelleen, se prosessi on vielä edelleenkin käynnissä, että mulla ei ole kaikki, ei niinku edelleenkään ole niin hyvin hanskassa kuin pitäisi. Että sillä tavalla se idea on, että kun livenä menee soittamaan biisejä tuonne yleisö eteen ja näin, niin siinä se on vähän semmoinen hermostuttava tilanne ja muuta, että se pitäisi olla, kaikki pitäisi olla niinku niin hyvin harjoiteltu, että sun ei tarvitse niinku tavallaan miettiä, että no mites tämä nyt on, tuleekin toi duuri ja sitten tulee näin, vaan että se tulisi niin kuin kaikki selkeytimestä, että siinä tavallaan pystyy niin kuin muuten sitten keskittymään vaikka siihen, että mikä on bändin keskinäinen informaatio siinä, että jos tulee jotain yllättävää, niin sitten pystyy niin kuin reagoimaan siihen sille. Mutta eli summattuna siis livenä nämä kappaleet on ollut kyllä haastavia soittaa ja kyllä se on ollut, koskee meitä kaikkia soittajia. Disco Scorpioni, oh yeah.